Ties. No, mennään tota mansionille. Selvä. Koko porukka L-muotoinen talo. Valkoinen katto. Joo. Yksi tiimi tulee meidän lisäksi. Saatan olla ekana alhaalla. Olithan sinä. Muut meni tohon vierelle vaan, tai tohon. Yksi meni tohon isoon, ja yksi meni tohon viereiseen. Siis tulis tänne joku muu tähän? Ei tähän samaan taloon vissiin. Tuli tänne mansionille putos väkeä, mutta ei näihin taloihin. Taikka tähän taloon ei tullut ketään muuta. Kakkosen liivit täällä. Mä menin yläkertaan suoraan. Nyt puskee joku. Oho. Tässä nuortin puolen talossa on vihollinen. Niin on. Aa, on täällä sit kaksi eri tiimiä. Näemme. Aidan ulkopuolella Northwestissä. Puski tohon punaiseen kaksikerroksiseen isompaan taloon just. Ja sai kuoppaansa siellä. Mennäänkö? No mennään. Tuleeko runis? Mennään. Malta hetki. Missä se siellä on? Se on tässä. On toinenkin. Ulkopuolella. Joo, takana. Kuoli suorilta. Joo. Helppot pois. Helppoo. Helppoo, kun ei mun tarvitse osallistua mihinkään. Hyvä tsemppi kuitenkin. Oli. Mä olin hyvin hengessä mukana kuitenkin. Täällä huutelin taustalla, että te olette huonoja jätkät. Jep. Ei ollut mitään chanssiä, mutta ei se mitään, kuollaan seuraaville. Joo, se on ihan hyvä idea. Paitsi ettei ei kuolla enää kenellekään, kun mulla on kuutosen skope. Eli en oo. Mulla ei ole vaan asetta siihen, tai on toiskaan. No, mä voin ottaa SKS:ää. Sellaista, kun sä toivoit, vai? Joo. Kun mulla on SKS, niin mä voin ottaa sen skopen. Olisiko näillä nyt jumala? Onko sulla jotain skopea? Ei oo mitään. Olisiko näillä nyt jumalauta olla edes? Otitko sä sen kuutosen? Mä en tiputin. Joo. Sitten. Tinkeläkin on pelkkä kuutosen skopea, vai? Joo.
On mulle red dotti ylimääräinen, jos tarvii. Mä voin ottaa joo. Ei sulla ole kypärääkään boiga päässä. Boiga. Berhana. Kypärä päähän. 20 katsojaa ihan oikeesti hei. Mitä te teette täällä riimissä? Eikö teillä ole saamari torstaina illalla tähän aikaan parempaa tekemistä, kuin katsoa pro-ohiampujien ohiampumista? Tää on sama, kun lähtis Suomen yleisurheilumaajoukkueen matkaan toivomaan satasen juoksijoilta kultamitalia MM-kilpailuista. Näkyykö siellä matsi ketään? Joo, tuolla menee tuolla takatalolla. Takatalo. Yksi äijä. Odota hetki, mä saan siihen ihan justiinsa. Kaksi äijää, kolme äijää. Vesitornilla menee joku äijä. Joo, siellä on kolme äijää. Mitä? Nokkasi yhden. Tinke pääsee selästä. Missä ne on täällä? Ne on siitä alas vähän. Siellä isolla talolla. Tai siis takatalolla meitä. No. Yksi jos talon taakse, niin ne varmaan menee siis sisällä. Ai saatana. Ampuu vähän hyvin vai? No, en mä nyt tiedä. Kyllä ne se nyt osuu, mutta... Titti. Ai tuolla, nyt mä näen. Ai saatana. Tuntuu siltä, että mä en tiedä, missä se toinen on, mutta mä en tiedä, missä se toinen on. Toinen on sen talon takana. Niin kuin teidän. Aika semihyvä molotovi taisi olla. Toinen on sitten, se on siellä talon takana. Mä en saa tästä siihen näköpiiriin. Kerran osuttu ainakin. Ai kiertäkää sinne kallion. Nyt mä näen. Perhana kun oli auto päällä. Jompikumpi menee vielä pidemmälle sitä kalliota, niin saadaan joka puolelle sen näkyviin. Mä kierrän runnis kauemmaksi. Jässä tästä ampuu. Ai. Kostautuuhan tää kohta. Eikö entäs talon sisälle jo? Niin se maksii. Niin. Mä oon täällä vähän... Ai, se on tuolla talon edessä näkyy äsken. Just siellä tinken lähellä päin. Tai niinku tinkellä päin. Joo, talossa sisällä. Kertaa. Pääseekö se katolle? Ei. Me ollaan alueen ulkopuolella, alueella ulkopuolella kuin. Osui. Se peittää vaan, että me jäädään tappaan se, koska alue on. Ei se nyt kauhean matkaa kyllä tohon alueelle. Näettekö te se? Se on yläkerrassa. Osuttu. Eli se on siitä niinku runiksen laidassa yläkertaa. Se on tuossa parvekkeen läheisyydessä nyt. Alakerta. Joo. Osuttu jalkaa kerran. Hyvä. Yläkerrassa. Ei oo kun alakerrassa. Elikkä niitä on kaksi siellä sin vai? Joo. Yläkertaa osuttu kerran.
Ja kun niillä on samanlaiset vaatteet, niin... Alakerran äijä on osuttu kerran. Toinenkin äijä alakerrassa. Nice aim. Well, not so nice. Tukee kaivattais. Tulee ylös toinen. Ulkona! Toinen on sisällä vielä. Neljäs tappo. Ukrainalaisia. Oliko siellä vielä yksi sisällä? On, yksi on sisällä. Menee yläkertaan. Tulee varmaan parvekkeelta taikka ikkunasta pihalla. Ostu kerran. Eli se on talon siinä nurkassa? Se on siellä niinku keski puolella. Vähän niinku vähän Runison periaatteessa. Runison katolla! Äijä. Pidä ihan vitusti ääntä siinä. Savukranaati heität siihen. Joo, toi on hyvä tosta. Nyt se ei kuule yhtään mitään, se ei. Eskö se puskee vaan sieltä talosta? No se tulee nyt ulos talosta sitten. Tulkaa vähän lähemmäs, tai tuu säätinkö vähän lähemmäs, mä hyppään tästä parvekkeelle ja menen sitten. Hyvä. Missä se? Lähetään menen, lähetään alueelle. Näillä ei ollut kyllä yhtään mitään, ainakaan tuolla. Laskoja ne oli pelaa. Kam. Ihan sysi. Olin osallisena. Vaikka en mitään tehnyt. Tuossa on kypärä sirunis tässä pihalla. Missä? No täällä muun muassa tuolla sisällä on yksi ykkösen kypärä. No, tähänkin oli kuullut porukkaa. Täällä on peryli. M24. Jaha. Pyssyni vaihtui juuri. Ai siinä sellainen. Onko siellä panoksia? Mitäs sinne oli semmonen jäte? Takaa nyt, mä otan ton. Tossa on... Sitähän alkaa kohta lyyti kirjoittaa. Sää kumminkaan osu mihkään. Ei, no en osukka. Muamuta. Mistä? Edestä. En osaa sanoa. Vitosesta. En osaa sanoa. Mä vaan kuulin sen, kun panokset lensi ohi, mutta silloin ei kuulunut mitään laukauksia. Et varmaan voi olla, että ne oli jotain... Niin en tiedä. Harhapanoksiakin. Niin. Auto tulee vestistä. Tossahan toi menee. Pysähtyykö se auto? Knokkasin toisen. Missä kuski? Missä se on? Täällä musta auto. 200. Mihinkä se knokki jäi? Tuolla. Droppi 220. Niin on. Ne meni just sinne päin. Viides tappo.
Joo, siellä autolla lähti tuonne dropille päin. 2.50 suunnassa voi olla väkeä noilla taloilla. Nyt tulee, Northeastista tulee. Joo, sieltä 2.50 suunnasta ampuu, Southwestistä. Joo, tulee. Ja tänne tuli, sataseen tuli toi bugi helvetin lähellä. Buki näkyy tossa. Ukkoja ei näy missä. Ukkokin näkyy siellä puun vierellä. Puun vierellä ukko tossa. Kuoli suorilla. M24 Power. Mä en mene luuttaa sinne. Joo. Paitsi että se on alueen ulkopuolella varmaan se ukko. Onkin. Se vähän, mutta ei paljon. Mutta tää tekee jo Face 4, kun tekee jo lämää. Vup, vup. Ennenkö ne muut lähti? Jos on hiiliä, niin mä voisin ottaa. 10 pannukakkoa ja yksi kitti. Auto tulee täältä 3.30 suunnasta. Mä tapoin sen yhden, joka tuli sillä... Kuoliko suoraan? Kuoli. 350 taloilla on. Slayeri. No, vois tässä nyt paremminkin mennä. Nelosen skouppi tällä. Oliko siellä mitään hiilikamaa? Tossa. Mä pudotin siihen jotain. Boostit täysi. Ei oo edekti vielä tullut kana. Aika huonosti mennyt. Kaikin puolen. Joku et smoke. Kympis. Kaksi smokea. Tuo droppikin vai? Onko se grosa? Dropilla on killiepukunen äijä. Killiepukunen äijä kuollu. Dropilla. Oi perhana! I'll get me goat. Rotaatio vasemmalle 2.30 suunta. Näettekö te siellä vihollisia jossain? Joo, yksi tulee tuolta nortista, niitä, sieltä talolta. Se on tuossa puun takana. 2.45 ampuu mua. Se kuoli. Lokkaan. Juoksi avonaisella toi yksi ukka. Pakko mennä alueelle. 285 on murhatyypit. Perkele.
kuoli. Sitten Nortista tulee kanssa pari tyyppiä. Joo, ja Westissä. Westissä on Nort 295, 295, 295. Nortista. No, boostit täysin taas. Ampuuks joku meistä nyt sillä snipulla vai ei. Vihollinen? Ei, Nortti. Oi perhana. Knokkasin yhden tonne 300. Onko se iskoja lisää? Multa loppu. Ei oo. Mulla on se iskoja. Toi pitäis mennä hakeen tää. Ei saatu. Nortin ukko on ammuttu, joka oli tossa. Hyvä, hyvä. Vittu, kyllä. Tappoo. Jumalauta. Tää oli helppo. Kyllä se vaan tuli. Kuollut. Se oli helppo. Tää oli liian helppo. Get carried, boys. Älä nyt, mulla oli kolme tappoa. Kolme tappoa oli mulla. Jumalauta. Loppuajan M24 pelasti tilannetta aika paljon. Se oli kyllä hyvä, joo. Ei mitä. Siinä tuli voitto sopivasti. Painakaahan ihmeessä tämäkin kanava tilauksen seurantaa, jos ei se ole. Ja subatakin saa. Kiitos. Ja Hubbybobby kanssa. Hubbybobby. Onko se H-U-B-B-Y? B-O-B-B-Y. B-O-B-B-Y. Tolla nimellä löytyy varmaan Hubbybobby.